Tervetuloa tänne heinäkuun lopun puutarhaan. Tätä voisi kuvailla semmoiseksi runsauden sarveksi. Sateita on tullut reilusti, niitä on tullut viikoittain onneksi tässä. No kevät oli kuiva, mutta tässä sitten myöhemmin kesällä, eli on hyvin kastunut maaperä ja kasvit on saanut tarvitsemansa, niin ei ole tarvinnut itse kastella. Se on aina puutarhurille semmoinen mielekäs juttu. Maissit vetelee, niin kuin näkyy, niin reilusti yli meikäläisen mitan ja moni muukin samantyyppisesti, niin kurkataan tänään vähän sinne. Tervetuloa mukaan. Mansikoista onkin sit saatu jo satoa ja oikeastaan meidän marjanpoiminta on nyt aika paljon ollut tässä pihalla, kun on mustaherukkaa, valkoherukkaa, karviaisia, mansikkaa, mustikoita, mitäs muuta, saskatoonia. Mustikkametsässä ollaan käyty hieman, mutta täytyy sanoa, että se ei ole ihan mun lempipuuhaa. Lähinnä kuumat kelit ja paarmat niin ei ole sitten siinä mielessä, että sen takia mä oon yrittänytkin panostaa, että meillä olisi mahdollisimman paljon täällä omalla pihalla sitten marjoja. Käydään toki mustikkametsässä, mutta me ei olla enää niin semmosia tavoitteellisia sen suhteen kuin joskus aiemmin on oltu. Et kuitenkin marjat on hyvin riittänyt muutenkin. Ehkä semmonen, sanotaan nyt, ehkä ämpärillinen maksimissaan 2 käydään hakemassa metsästä nykyään. Mutta näin se muuttuu ja tykkään kyllä, kun omasta pihasta saa sitten haettua melkein aina ennen aamupuuroa niin ihan tuoreet marjat. Mähän perustin tämän mansikkamaan keväällä siihen kohtaan, missä oli syksyllä kylvetty niitä palsternakkoja ja ne ei ollut oikein lähtenyt. Mutta sinne kuitenkin on osa niistä iti ja lähti ihan mukavastikin kasvuun. Niitä ei ole paljon. Tuolla on muutama pieni lisää, mutta siellä he saa mansikoiden kanssa nyt sitten kasvaa tämän vuoden ja mansikat jää sitten monivuotiseen käyttöön. Niin mikäs tässä? Keräilen hieman satoa tässä samalla, kun katsastelen tätä kasvimaan tilannetta. Perunoita ollaan siis kerätty jo tuossa 1 rivi. Meillä on tämmönen varhaisperuna Timo ja aina kun tyhjenee maa, niin mä oon tuonut siihen sitten hevosen lantaa ja katetta päälle, niin samalla valmistuu ensi vuoden penkit sitten, mitä tänne sitten ensi vuonna tuleekaan. Ei tarvi sit kaikkea tehdä kerralla.
Korkeaksi on kasvanut herne ja sitten sen taustalla oleva toi tattari. Siellä on mukava puikahduskolo välissä. Mutta mukavasti alkaa tulee herneenpalkojakin, että heitä sitten odotellessa, kunnes alkavat täyttyä. Ja ajatus on näitä sitten kuivata käyttöä varten. Ei ole sitten edellisinä kesinä ollut tällaistakaan haastetta, että noin mun kaalit pursuilee tuolta harsojen alta. Vilastaa vähän sinnekin, mutta kasvu on valtavaa. Täällä on sitten tämmönen vähän kevyempi harso ja kun nuo kaalit on tuolta kasvanut runsaasti, niin kirpat on tehnyt täältä ulkopuolelta viotuksia. Sehän ei tuohon haittaa itse kaaliin ollenkaan. Oh yeah. Aivan valtava kasvu. Täällä alkaa jo kerätkin olemaan. Etanoit on ollut vähän niin kuin huomaa. Siellä on reikiä, mutta täältä ihana keräkaali. Ei ole vielä, mutta valtava kasvu. Ja maaperä on tosiaan ihan kostea. Kohopenkki. Ja kate päällä ja en ole kerran on kastellut nämä kaalirivit. Sieltä sitten tätä jatkuu silmin kantamattomiin. Nyt näyttää tää rönsyilevä puutarha ihanalta, että täällä polut, kun on vaan ajeltu, niin täällä on ihanaa kulkea. Siellä on vähän krassiakin seassa. Nurtsilta sitten, entiseltä nurtsilta kasvaa sitten mitä kasvaa. Täällä on nyt mun yrttispiraali ihan röyhähtäneenä. Ruohosipuliin näköjään tulee toinen satsi sieltä, oikein mahtavan kokosta. Siellä on myös kukkia. Krassin siemenet heitin tuohon päälle, kun ajattelin, että saa tulla mitä tulee. Siellä on sitten myös salaattia ja korianteri on tuossa siankärsänöiden edessä. Kukkii. On täällä jotain ihan yrttejäkin, eli tuolla on sitten salviaa 4 puskaa tuolla väleissä. Ja mahtaakohan timjami olla pystynyt tämän kurkkuyrtin alla kasvamaan. Sen näemme aivan juuri. Siellä on krassi kyllä niin röyheänä. No on siellä. Hän on vähän pienenä, mutta siellä on timjamia myöskin. Ei saa kyllä paljon aurinkoa, mutta on kuitenkin.
Talvikurpitsat on vasta ihan pienellä alulla. Siellä on tommoset pienet pallurat, mutta ne ehtii siitä toivottavasti vielä. Ja nämä vesimelonit on mulle sitten aivan uusi tuttavuus. Että en tiedä missä vaiheessa ovat. Mutta jos täältä nyt katsotaan jonnekin tänne, löydetäänkö yhtään mitään. Tommonen pieni pallero siellä nyt vasta on. Jos joku on kokenut vesimelonin kasvattaja, niin laita kommentti alle, että onko mitään toivoa. Ollaan heinäkuun 21. päivä tai jotain. Tää on muuten tää keltainen kesäkurpitsa ihana. Tää kasvimaa, koska siitä tulee myös keltaisia lehtiä, niin se tuo ihan mukavaa piristettä tänne kasvimaalle. Toki kaikki nämä kurkkuyrtit ja kehäkukat myös. Punajuuret on vielä pieniä ja ne on tarkoituksellakin laitettu melko myöhään, koska me käytetään niitä oikeastaan vaan säilykkeissä. Niin sitten syksymällä kiva laittaa niitä. Siellä on aika paljon tommosta, paljon pienempääkin. Tossa nyt oli isompi. Siellä niitä välissä kasvaa kukkia ja syötäviä kasveja. Härkäpapu on kans jo, saa siis vielä kasvaa, mutta käytetään tuoreena näitä, osa kuivataan sitten syksymällä, mutta kun nämä halkaisee nämä palot, niin täällä on ihan mukavan kokoisia, niin pienesti ryöppää ja laitan protskuksi sitten tämän päivän ateriaa. Tää on maatiaishärkäpapu ja oon nyt kyllä tähän mennessä tykännyt siihen ja aion jatkaa tämän kanssa kyllä jatkossakin. Ja vielä lyhyt katsaus tänne porkkana- ja sipulipenkkiin. On vielä harsojen alla. Näin tässä muutama sipulikärpäsenkin, niin en ota myöskään nyt sitten riskiä, niin saavat ollakin siellä, mutta ihan mukava kasvu. Ei vielä saa, no porkkanoista voisi saada jo pieniä makupalasia tuossa harventaessa, mutta tältä siellä näyttää. Saavat jatkaa harsonalla. Enkä kyllä malta nyt olla ottamatta yhtä sipulia. Meillä on vielä vanhoja viime sadon sipuleitakin, mutta näyttää niin mukavalta, että laitetaan yksi uusi ruokaa ja naatit sitten salaattiin. Kyllä, siitä sitten jo ihan mukavan aterian saa. Kesäkurpitsaa, sipuleita, härkäpapua, kurkkua, salaattia, pinaattia ja perunaa. Ei muuta kuin kokkailemaan. Silloin kun mä aloitin näitä mun omavaraistumishaaveita, niin mä aloitin villiyrteistä. Ja tässä nyt istuskelen siankärsämän äärellä, joka on yksi lempivilliyrteistäni. Ja sitten tuolla on minttuu myös tommosessa penkissä, mitä kasvattelen myös. Ja nyt mä oon tietyllä tavalla vähän palaamassa semmoiseen vanhaan
eli niiden hyödyntämisen vähän enemmän. Mulla alkoi varmaan alkujaan se siitä, että mä halusin lopettaa kahvinjuonnin. Monestakin syystä. Mä oon hyvin kofeiiniherkkä ja kahvi on kallista ja mitä kaikkea. Mutta olen myös siihen ollut koukussa, eli mä oon lopettanut varmaan 3 tai 4 kertaa kahvijuonnin ja nyt aion sen tehdä taas ja toivottavasti lopullisesti. Eli aina muutama 3 kuukautta, 4 kuukautta menee hyvin ja sitten että mä haluan sitä aamukahvia. En ole kahvia käyttänyt paljon, siis 1 kupin juonut päivässä, mutta se on mulle liikaa silti. Niin, nyt tein sen päätöksen jo viikko sitten, että nyt se loppuu. Kahvijuontia on keräillyt sitten tätä siankärsämöä ja kuivannut sitä sitten aamuyrttijuomia varten. Joo, tästä siis kaikki joskus alkoi ja nyt taas mennään takaisin siihen. Ja mun lempiyrttijuoma-aines on, että siinä on siankärsämöä ja minttua semmosena perusraaka-aineena. Ja sitten mä laitan erilaisia apiloita on laittanut, taikka mesiangervoa, siis jotain makeeta sinne sit sekaan, niin siitä tulee hyvä, mulle sopiva juoma. Ja saa toivottaa tsemppejä nyt sitten, että tällä kertaa tää menisi maaliin, että kahvi pysyisi poissa. Päästäisikö se mut tästä? Mä voisin tästä nousta. Mennään tekemään ruokaa.